Kemiläinen viere Nurmelle ja Nurmilaukkoon! Sisään, jätkö siihen taustalle ja siinä on tasoitus! Maalin tekijänä Teemu Nurmi! Vaihtaan Haapala. Pelaa maalin eteen! Ja Teemu Nurmi painaa mailan väliin! Rantakari levitys toiselle puolelle ja avaa paikka! Ja Teemu Nurmi räjähtää Hakametsän rannelaukauksellaan! Tää on hieno. Tää on suola ja tappara ja mestaruus, uskomatonta.